hei, en huomannutkaan sinua. Olen juuri julkaissut albumin. Nice! Albumi kantaa nimeä Uuseppä takoo kalloa halki ulospäin. Tämä edellä mainittu musiikkityö pitää sisällään 9 uutta raikasta rallia sekä 2 vanhaa tuttua kappaletta. Ja 15 trackin kokonaisuudessa mukana ovat muun muassa hitit AOK, Mitä tapahtuu, Neste hukka sekä Paskalle ilman kännykää. Joten laitathan turvavyön kiinni, tai voit vittu vaikka jättää aukikin, minua ei kiinnosta, mutta stressirefluksin. Uuseppä takoo kalloa halki ulospäin on julkaistu suoratoistopalveluissa kautta maan. Yeah!